ajattelen, että kaikki lähtee aina käsikirjoituksesta. Mä luen käsikirjoitusta ja sitten mä mietin, että mikä siellä resonoi mun kanssa, mistä tunteista tai tunnekuljetuksista mä saan kiinni. Se, mitä mä oon nähnyt kuvauksia, minkälaista Lauran kanssa on näytellä, niin hänhän on erinomaisen niin kuin sisäistävä näyttelijä ja sielukas näyttelijä. Mä mietin tunnekuljetusta, että mikä mun mielestä sille henkilölle on kiinnostavaa, ja ohjaajan kanssa näitä puretaan sitä käsikirjoitusta. Laurahan on koko ajan läsnä ja koko ajan tukee, ja sillä tavalla on hirveän herkkä sille sellaiselle, että vaihtuu vähän sävyt tässä. Ja parhaimmillaan näytteleminen on sitä, että toinen antaa impulssin, tai molemmat tavallaan tarjoaa toisille impulsseja ja elää niiden impulssien mukaan, joten silloin yhtäkkiä joku kohtaus saattaakin lähteä viemään tunteen tasolla ihan eri suuntaan kuin mitä oli päässään ajatellut, ja se on ihanaa. Me näytellään niin paljon tässä sellaisia niin kuin kohtauksia, jossa on konfliktia ja jossa hän tuntee niin kuin vastenmielisyyttä minua kohtaan, ja mä tunnen niin kuin pettymystä häntä kohtaan, vähän tämän tyyppisiä kohtauksia. Silloin on todella tärkeää, että ne ei ole siviilituntemuksia. Älä puutu asioihin enää. Uskotko, kun sanon, että tuhoan sinut, jos teet niin? Uskotko? Mä ajattelen, että pelko on yksi sellainen asia, joka voi estää näyttelemistä tai luovuutta näyttelijänä. Että jos rupeaa pelkäämään, että tekee virheen, tai jos rupeaa pelkäämään, että mitä muut sanoo musta tai miten noi arvioi. Mutta Pirkko ei koskaan, se ei koskaan aiheuttanut niin kuin pienintä hiventäkään pelko, vaan nimenomaan semmoiseen, että mä uskalsin olla niin auki kameran edessä ja kameran takana silloin, kun kamera ei käynyt, ja meistä tuli tosi hyvät ystävät. Meillä oli ihan itse super hauskaa kuvauksissa, ja myös se hauskanpito ja yhteisen huumorintajun löytäminen helpottaa tuollaista, koska meilläkin on tuossa aika paljon kohtauksia, joissa ei naureta, ja kohtauksia, joissa ei ole välttämättä niin kepeä tai kiva tunnelma, mutta sen takia, koska meillä oli niin hyvä yhteys näin, niin on tosi helppo leikitellä myös semmoisilla tosi ikävillä asioilla tai uskaltaa ja kehdata olla ikään kuin tosi törkeä kameran edessä. Uskotko? Että siellä on niinku sellainen luottamus ja lämpö siellä niinku taustalla, niin silloin voi lähteä vetämään konfliktia ihan niinku toisella tavalla. Silloin se luottamus niinku näyttää sitten toisenlaisia tunteita. Uskon. Mä jotenkin koen itseni aika semmoiseksi äänisuunnittelijana vähän hyperaktiiviseksi ja yritän koko ajan toppuutella itseäni. Ja on niin kuin herkästi niin kuin tarjoan sinne aika paljon kamaa, niin tässä tapauksessa ihan sanotaan ohjaajan hyvällä avustuksella niin kuin semmoiset niin kuin turhasta lisukkeista niin kuin hyvin niin kuin luovuttiin. Musta oli ihanaa, että meidän äänisuunnittelija Kirka heti alusta saakka se otti. Esimerkiksi se halusi mennä Anna Retulaisen, joka oli mun opettaja, opetti mun maalamaan Annan studiolle kuuntelemaan, miltä se kuulostaa, kun tehdään töitä, ja miltä kuulostaa, kun veitsi menee kankaalle tai kun sivellin käy kankaalla ja kaikkea. Siihen on panostettu tosi paljon. Tämä vaan niin kuin tuntuu siis niin intensiiviseltä se ihan se, niin kuin se työskentelyn katsomisen sellaisenaan. Että siinä mielessä niin kuin mä autan niin kuin meitä lähelle Heleneä sillä, että mä en mene itse väliin. Mennään vaan se alku silleen, että se menee niin kuin yhtenä ajatuksena. Yes. Ja mä antaisin vähän niin kuin kaupungille, että kaupunkia vastaa vähän. Vähän kovempaa. Joo. Tulee, siinä vetää aika kovaa autot edessä ja takaa. Kokeillaan. Yes. Joo. Totta. Tässä on kompastuskiveni. Käytän sitä ainoastaan taustoissa. On lähes tulkoon mahdotonta maalata ihmistä, joka on pukeutunut veikeen. Jälkijännitykset on semmoinen pieni, tavallaan ihana pieni palaus tai piipahdus jotenkin sinne maailmaan ja kaikkeen, mutta kyllä tavallaan ne isot jäähyväiset sille tekemiselle mä kyllä jätin jo silloin keväällä, kun meidän kuvaukset loppuivat. Älä kieltäydy. Laura mun mielestä nappaa hirveän nopeasti jotenkin kiinni semmoisesta oikein sävyisestä ilmaisusta, että sen kanssa on niin kuin hirveän helppo työskennellä. Hyvä. Koetaanko semmoinen versio, jossa tavallaan niin kuin toi sama paine on, mutta yrität vähän hillitä sitä? Niin kuin niin. Kevyt, joo. Joo.
Mä oon tehnyt Kirkan kanssa, jonka kanssa me tehtiin jälkiäänitykset nyt niin paljon aikaisemminkin töitä, että me tavallaan tunnetaan toistemme tapaa tehdä, mutta se on mulle lähempänä semmoista jonkunlaista teknistä suoritusta kuin se itse roolin näytteleminen kuvauksissa. Sitten kun tavallaan tulee vain rooliin sopivaa materiaalia, niin se niin kuin innostaa niin kuin myös sitten niin kuin ehdottaa myös niin kuin kokeilemaan. Että sanotaan, että jos se olisi vaikeampaa, niin sitten olisi sellainen niin kuin onnistuneesta otosta, että jes, nyt me saatiin sen. Mutta että sitten kun tavallaan tulee heti jo hyvä, niin sit on niin kuin tosi kiva, että voi hirveästi säätää sitä sävyä. Eli siihen, että sä hengität, sitten pieni tauko ja sitten se jatkaa ja lähtee kiihtymään. Yes. Syntyy kontrasti. Nyt mä esimerkiksi tein aika paljon silmät kiinni töitä, että mä tavallaan kuuntelen sitä, mitä mulla on tehty, ja sitten yritän päästä siihen samaan ihan semmoisilla just sävelkorkeusasioilla ja muilla. Pysy paikoillasi. Kiitos. On ehdottomasti on niin kuin viimeistään aika, että ruvetaan tekemään myös merkittävistä suomalaisista naisista elokuvia ja itse asiassa ihan ylipäänsä niin kuin tavallaan merkkihenkilöistä, jotka on meidän historiallisesti tai kulttuurihistoriallisesti merkittäviä ja ihan ylipäänsä naisista. Schertbeck on ehdottomasti ainutlaatuinen. Mä näen hänet nyt enemmän niin kuin loistavana ja aikaansa edellä olevana kuvataiteilijana, kun siis oikeastaan nyt siis niin kuin naisen puolesta taistelevan. Totta kai niin kuin tässäkin elokuvassa niin kuin siihen aikaan, niin kaikki naiselle kaikkialla asettuvat esteet tulevat hyvin näkyviin. Niin tietenkin tämä elokuva on yksi tärkeä elokuva tätä koko keskustelua ja koko aikakautta. Ja vihdoin, niin kuin, vihdoin Schertbeck olisi ansainnut elokuvansa jo aikaisemmin, mutta onneksi nyt.